Hei, mikä on whiteboard eli interaktiivinen liitutaulu? Yksinkertaisesti sanottuna se on suuri tietokoneruutu, joka on liitetty tietokoneen kautta projektoriin. Interaktiivisia liitutauluja on kahta päätyyppiä, joista Promethean tauluja käytetään kynän kanssa. Toisen tyyppisiä tauluja käytetään sormen avulla. Promethean valitsi kynän käyttömallin tietoisesti. Jo pienten lasten tulee oppia käyttämään kynää ja pitelemään sitä kädessään oikein. Hyvä. Päätimme, että haluamme taulun, jossa tämä seikka on otettu huomioon. Halusimme taulun, jota voidaan käyttää luokassa. Kysehän ei ole teknologiasta, vaan opettamisesta ja oppimisesta. Interaktiivisen liitutaulun käyttöä ei tarvitse pelätä. Se on innostavaa. Sen käyttö on todella helppoa. Napsautan kynän kohtaa ja alalaitaan ilmestyy kyniä. Lapset, katsokaa nyt tarkasti, mitä minä tänne kirjoitan. Osaatteko sanoa, mikä numero se on? Näittekö sen? Katsotaanpa, olitteko oikeassa. Aika hienoa, vai mitä? Jäljennetäänpä kuva. Kuvan jäljentäminen ei ole mahdollista toisen tyyppisillä tauluilla. Minulla on keltainen kynä. Lapset, kuvitelkaa, että teillä on kuva, jonka voitte ottaa ruudulla esiin ja sitten jäljentää kuvan taululle. Tehdäänpä siitä vielä parempi. Nyt meillä on tässä 2 mustaa rengasta ja keltainen auto. Tehdään siitä hieman isompi. Mitä muuta voimme vielä tehdä? Laitetaanpa siihen taustaa. Eikö olekin mahtavaa? Opettamisessa on kyse tekstistä ja kuvista. Olemme jo katsoneet kuvan käyttöä. Katsotaanpa nyt, mitä voin käyttää ohjelman avulla tekstiä. Mikä aihe meillä on käsillä? Kirjoitetaan se taululle ja katsotaan, mitä ohjelmisto tekee sanalle. Voin liikutella sitä ympäri ruutua ja asettaa sen minne haluan. Katsotaanpa toista ruutua, jolla on enemmän tekstiä. Puistossa on puu. Kuinka saan juuri tuon sanan enemmän esille? Tässä jälleen yksi ohjelmiston ominaisuus, jonka avulla voin tehdä näin. Tämän ohjelmiston parhaita puolia ovat sen sisältämät interaktiiviset työkalut. Voin näyttää lapsille, miten astelevyä käytetään ja piirretään kulmia. Katsotaan sitä kohta ja voitte kokeilla, osaatteko piirtää 90 asteen kulman. Tässä on astelevy, joka ei ole pelkkä kuva, vaan se on interaktiivinen työkalu. Katsokaa, miten sitä voi pyörittää akselinsa ympäri. Otan nyt käteeni kynän ja piirrän astelevyn ympäri. Huomasitteko, miten se aktivoitui? Osaatteko tehdä saman? Vanhempia oppilaita varten meillä on Actic Studio luokkahuone. Se käyttää periaatteessa samaa ohjelmistoa, mutta se on kehitetty vanhempia oppilaita varten. Promethean tarjoaa ratkaisuja kaikkiin luokkaympäristöihin.